Siitä tervassa on kolmen eri painosta ainetta. On normaali vesi, jos sitä tulloa, jota tervahaavasta ei saisi tulla. Ja sitten terva on seuraavaksi raskaa aine vähän alle veen painon. Ja sitten tervan kusi, se on kaikista raskaa aine, niin se laskeutuu aina sinne tynnyrin pohjalle. Olkoon tynnyri pystyssä eli pitkällään, niin ja siellä on siellä alareunassa pieni reikä, josta katsotaan, onko sillä kusta ollut sillä tynnyrissä. Ja se kusi on nykyään, jonkun verran käytetään sitä kyllästysaineena ja värjyaineena aettua ja ulkoinen rakennus. No, tervan kusta on, minä olen silläkin, kun on tervan kusta, niin jos se pakkasessa ei jäävy, mulla on kokemusta, että yli 30 asteen pakkasessa niin se hölskyy. Ja sitä sanotaan mustaksi tervan kuseiksi. Se on niin tärpättipitoista, että se ei jää pakkasessa. Mutta se saastetervan kusi, semmoinen vaalea harmaa kusi, se on vettä siis ihan. Niin se jäätyy ja se on niinku saastetta. Mutta se musta tervan kusi, niin se kun veittää esimerkiksi puun päälle, niin se on ihan tervan väristä, mutta auringossa menee aivan pikimustaksi. Niin kuin tämä lakki. Näin mustaksi meni. Sitä sanotaan mustaksi tervan kuseeksi. Ja sen ominaisuus on tosiaan se, että se ei jäävy. Ja siltä väliltä on olemassa niitä tervan kuseen välimuotoja, riippuen miltä kohti se on sieltä annoksesta nykästy. Ja nyt tervahaudassa, kun terva pyritään lämmittämään, niin vanhat sanoo, että tervan pitää kypsyä. Eli tervan lämpötilan pitää nousta riittävän ylös, jotta siitä erottuu nämä saasteet ja muut. Se terva kypsyy ja siitä tullaan niin kuin semmoinen juokseva ja puhas. Ja sitten kun terva sitä ei niin kuin sanota äkkinäiset, ei saa hyvää tervaa, ne joko ottaa sen liian aikaisen haavasta pois tai sitten polttaa sen pilalle. Mutta tottunut terva polttaja, niin se tekee tasalaatuisen ja hyvän tervan. Ja sen tuntuu siitä, jotta se asteesta tullaan hyvin ulos, se on helppo levittää ja se on vaalean ruskeata. Ja karstatonta, täysin puhasta. Se on huipputerva. Sen voin sanoa, jotta jotka tervaa ostaa, niin jos saa jotain tehastervaa tai niin sanottua jatkettua tervaa tai semmoista niin kuin tervan nimellä kulkevaa teollisuusjätettä, niin ne ei ole mitään tervoja semmoiset. Olen minäkin löytänyt täältä niin kuin kaupasta niin löyvän tervan nimellä myytäviä tuotteita. Mutta ne ei edes haise tervalta. Ne haisee enemmän tuommoiselta pikitien jolta jäteöljyltä. Ja sitten ne on mustaa kuin niin variksen paska tai karhun mustikka paska, niin samalla lailla ovat mustaa evästä, että se ei ole tervan värinen. Terva on vaalean ruskeata. Puu kuultaa sieltä alta, kun aito hyvä hautaterva pannaan. Sitten se kuivaa siihen auringossa. Kahdessa vuorokaudessa mennään kosketus kuivaksi. Se immöytyy sinne puuhun. Joo, kyllä se näin vaan. Niin se vain on. Jos se on paksu pikiterva, niin sillä voi ihan halakeammia kyllä täyttää, mutta se on hankalle levittää. Se pitäisi aina lämmittää. Ja niin kun yleensä terva on vahvan vaattit noihin kirkon paunukattoihin, koska siellä voi jää lämmittää se terva. Ja vettä ja siellä se väri ei haittaa, mutta usein puuveneisiin esimerkiksi niin en suosittele kuin vaaleata. On erittäin laadukasta tervaa sitten.